Oh yeah. Lonely rider. Kailas lähestyy aurinko laskee. Tästä ei enää paljon. Meininki parani. Se on vaikka ihan mitä vitun normi, kun osaa avaa silmät. Mutta vähän riittii veke pois päästä. Kattoo ympärille mikä on niinku homman nimi. Missä olisi niinku mitä. Niin se on ihan sama, onko se Kailas jossa Himalajalla vai onko se tossa sun takapihalla. Kun on vaan oikein meininki. Kato kun on normi. Normi on hyvä vetää mielikuvitus lasit päähän ja vähän kelaa. Voisi tää sittenkin olla vähän mielekkäämpää, vaikkei mitään kukaan spesiaali olekaan. Sitten tulee niin vittu spesiaali, kun olisi jotain LSD:tä pärähtynyt, vaikka jos se on niinku sivasta suklaa. Tosi niin, sillä jatka. No niin, oh yeah. Tää alkaa olla oikein näköiset maisemat. Sellainen nimi, kun Isa Rider veti jossain Intia sympyrää. Piti vetää Tiibetin puolelle, Kailas-vuorelle vähän kelaa maailman menoa. Mut siellä oli jotkut niinku olympialaiset, eikä päässyt rajasta yli. Eikä sitten päässyt Baba vetää Kailas-vuorelle jotain tiukkaa jöntä, niin pitää tulla sitten tänne takas vaan, missä niinku vähän jostain mudan läpi. Mihin nyt sit meneekin? Kamera korjattu. No niin. Sitten pitää vaan mennä sinne vuorelle, missä on joku vuori vaan, mihin saa mennä, eikä kukaan vittu spedettuun metsänlattia valittaa, eikä mitään niinku Sivapuurin vuorellakin vittu, ne tuli vaan sanoa, että 200 rupia pitäisi maksaa päivää, että saisi olla siellä vuokra 300 rupia vittu kuukaudessa. Semmosta kusispää meininkiä. Mutta tää on hyvä vuori. Jätemäki tai jätteestä koottu, ajan henki. Ajan henkeä pitää aina seurata, muuten ei tule mistään mitään. Tässä kun vähän tsuippaa vaan ympyrää, niin vaikka minne maailman napaa voi kiivetä, kun vähän miettii. Et mikä on homman nimi? Näin. Hyvät maastot, ihan samanlainen meininki kuin oli Puttaportessa aikanaan. Siellä on joku saibaba, joka nyt potkas tyhjää. Siellä mä kans kiipeilin, aika samanlainen normiseikkailu meininki. Alkaa hengästyttää. Vähän taas pissi liikaa poltettu röökiin, niin ei oikein jogi jaksa kiipeä niin kuin pitäis. Vankunnan malliin. Varsinko tämmöset vitu talvikleidet päällä. Pidetään juomataukka. Puu sanoo, tässä on sulle penkki. Kiitos Puu, sinä olet ystävällisempi kuin suurin osa ihmisistä. Vähän se on märkä, mutta ai niin joo, elämäni. Mountain Dew. Ai vitun paikka. Kunhan se meni omshanti on. Hetki sitä, nassi sitä hengittää hetkisen, jos sopii lapset, sitten jatketaan. Hei. Varmaan vittu tuolla Malminkartano taas kuuli, että joku hullu slobas ja vuoro taas huutaa, mutta ei mitään. Homma on hyvä ja meininki on hyvä ja
sitten vetästään sinne huipulle asti, niin vähän vauhtia koneeseen, niin siitä se matka taittuu. Kaikki voi kiipeä ihan mihin vaan, mitään semmoista vitun laki ei oo, ettei vois mennä niin korkealle kuin siellä sietää. Sit kun ei enää siedä, sit voi tulla alas. Sit kun taas tuntuu, että pitäis mennä ylös, sit voi mennä ylös. Semmosta vähän bipolääriä meininkiä. Anteeksi puu, en se mitä se oli kuollut. Semmosta bipolääriä meininkiä, mutta kun se on kvanttibipolääri, se tarkoittaa, että se on hallittu. Hallittu spedetys ja hallittu kelaus. Yhdessä kun spedeilee ja yhdessä kun kelaa, sitten aurinko ja kuu, ja sun suu jää ihan vitu hyvä meininki. Kohta ollaan huipalla. Nimittäin. Vähän liikaa kretiun iskos vaan. Hiki vaikka iska. Otsa. Näin. Vähän vaan. Saat sinne ja henki lauta. Jatko yhteensä.